Morjesta. Tällä kertaa esittelyssä Warrior Ritual G5 YTH kilpi. Aloittelevan juniorimaalivahdin valinta. Kevytrakeinen kilpi on helposti käyttäjän hallittavissa ja EasyFlex sormisuojus suojaa kaikista kulmista tulevat kiekoniskut. Uusi sivulevy on vakaa ja suojaava. Tarrakiristys on helppo käyttää ja pelaaja itse saa kilven vaivattomasti kiristettyä. Värivaihtoehtoina valkoinen, musta ja tämä valkovihreä. Kiekkosepat neuvovat oikean kilven valinnassa.